No niin, Eriks, nytkö voitetaan? Pystyy kiukuttana. Onko se vitun keijo edes täällä? No, ei näin mä. Let's mennään Ive mun kanssa. Kaneli bulla, bye. My Vega, you goddamn noob. What the? Huh? Jo. Schläger, schläger. Oh snap. Kestävät ajovalot, boy. Niinku puhu mit. No niin, kato. Säkin pääsit peliin. Terve. Mitä? Oonhan mä puhunut tällä kukaan. Juu, en oo kyllä kuullut laukaustakaan enkä sanaakaan. Laukaustakaan. Ja sä et pelaa enää päfääkään. Noni. Ei, mä sanon äsken, että mä pelaan. Mä pidän tauon. Ai joo, et sä jätät niinku mut yksin tänne vai? No se oli vähän tuttu tarjotus. Niin, että sä et puhunut eka mitään, sitten niinku annat mun vaan pelata siis täällä. Mä kyllä puhuin tossa koko ajan. Joo, Engellä on vittu kuullut sanakaan, mitä on puhunut. Aha, ei mulla onkaan mitti kyllä mikki mutella ollut. Että. Mitti mutella. Mitti mutella. En tiiä, sä oot. Varmaan johtuu sun puhelimesta. Sori, nyt tulee teamkilli. Ei tullu. Mistä meitä ammutaan? Noniin. Pystyy pitämään taukoa tässä kohtaa videopeli. Jep. Kyllä mäkin ajattelin varmaan tämän jälkeen. Okei. Okay. Täytyy käydä ripaloimassa. No, menikö videopelit ihan vitu hyvin äsken? Joo. Oliko niinku sun onnistunut olo? Miksi oot mulle taas vihan? Tämäkäs sulla on koskaan tehnyt. Kattele vähän Battleground siitä. Ja pubkia. Player unknown persereikä. Mhm. Onks sehän vitu raparipa?
Onkohan PF4 muuten päivitetty enää ollenkaan? En tiedä. En oo. Pitäis Karlalta kysyä, että... Keltä? Karlalta, sehän sitä viimeksi pelas. Ai joo. Ai joo. Et sä sitä pelailee vielä vai? Fäk. Vittu mikä fäk on, niin tossa on toi kaverin pommi. Siinä on niinku toinen. Sori, mut mä hajotan sen. Ei! Okei. Okay. Se oli vihu, okei. Okay. Ei perskeetää. Onko se peli ihan raparipaa vielä? Mitäs luulet Eriks? Olisiko päivä 4 vielä ihan perse, eikä? Joo, en mä sulla voi puhua mitään, kun mä katon jotain Mikki Hiiri-videoa. Joo, ihan siisti, että näitä uusia mappeja tosiaan pääsee testaamaan tällä Free Premiumilla saas vähän niinku perustumaan. Kyllähän tässä on niinku helvetin mukavaa ja hyvää vaihtelua niinku niihin NS-orkkiskenttiin, mitä nyt on joutunut pelailemaan. Kyllä. Mistä tässä on joku vihollisen ukkeli? Ihan voisi täällä jossain paukuttelis. Saatana, mua et juksuta. Tuo peräreikä. Peräröyri roope. On ylläriä, että sieltä tulee mulle sniperi. Nyt sinne alle pojat, joo, goodbye. Mitä vittu? Siinä ukko! Vittu mikä tilanne taas, terve. No siis eikö ne viholliset nää mua vai mitä helvettiä? Tossa mä sain pyöriä vittu kun puolikko pillussa. Monta häijämää tohon teilasi. Oli vittu no Ronaldilla on varmaan tappanut, mutta vittu vähän pyssykällä sitä puukkoa keuhkoa ja... Varastin vihollisen Calvin Kleinin stringit ja... Soiksi mee munaa ja... Kyllä. Imeks se oikeesti vie? Jos sun pitäis sanoa, että mikä on sun lemppari lerssi, niin mitä sä sitä kuvailisit? Kato, kyllä sä vaan kiukuttelee. Soika on... Uusi reikä... Ei jumalauta! Miten olis näki, että mä juoksin tuota? Mä olin just vasta pääsin sen ratikan takaa, vai tähtäisikö se oikeesti niinku taukoamatta vaan sen ratikan takaa sieltä? Hei, siinä kohtaa kun tosta juoksee äijä ohi, niin ei muuten hyvä hei. Ele hyvä. Se oli todella hyvä. Meidän pitäisi ottaa myös se haltuun pois. Äähän kuolittu homma. Haha, you missed me. Plump. No niin, totta kai se vittu kimpoo just toiseen suuntaan. Kakstoista. Ei saatana, koittakaa nyt pojat, koittakaa, mutta kun ei. Okei. Okay. Niin. Vittu, sielläkin makas ukko tossa oikealla. Mitä helvettiä? Onks täällä vieläkin porukkaa vai? Oh.
Tervekin, joku omat heittelen tää vitun granaatteja tänne. Juu, eiköhän tätä nyt oo kaikki kuollu ja vitun kusipäät. Joo. No vittu kun lisää kiskoa tänne. Hei halo, täällä on kaikki ok. Yrittääks olla vähän niinku Gangs of New York? Ui vittu se oli oma. Hui. Can you eat my pussy? Mokka paloi. Mitä? Ei mitään, mä huudan täällä vaan mokkapaloista. Tää on mäkistä vähän tätä kämppilinjaa tässä. Ylläri, et sekin on taas kustu. Mitä lanit vai? Mitä helvettiä sä selität siihen? mä kattelen tätä meidän pelivirtoa, mä oot sä puhut siihen oikeesti välillä. Helvetin sä puhut, mä vihaan sua. Okei. Okay. Siis mitä vitun pelivirtoa sä nyt siellä kattelet? Mitä me pelattiin äsken, niin mä tallentelin. Aa, okei. Okay. Puhutaanko me siihen ihan liikaa perseijästä? Aika paljon. Mä nyt helvet niistä edestä. Joo, vähän pelivideo. Onko se niinku mitään järkevää niinku saatu aikaiseksi? Sen mä haluan kyllä kuulla, kun mä rakensin sitä vittu. Kuinka paska peli on, että se ei sitä kattoo, että kuinka se on engännyt pihalle sieltä perseestä. Joo, mä vaan ymmärrän, että mistä hän tulee tämmönen... Taas justiin siihen videoon tulee semmonen ihmeellinen piipitys sinne taustalle. Piipitys? Joo, semmonen niinkun... Oh shit. Semmonen vitun ärsyttävä. Mä oon ihan vitun ärsyttävä. Mhm. Siis kuuluuko se niinku koko ajan siellä? Jup. Okei, outo. En mä tiedä sitten, oliks se kato, jos sillä jollain sallilla oli siellä... Siinä katos sillä meidän skuodilaisella se mikki pukas. Niin joo. Se tyyppi. Se on ilmeisesti se. Ylläri. Vitun homoreikä. Vitun medikki mä oon tässä suojelemaan. Anna minulle uusi elämä vitun peräreikä. Kaasu vai kakka? Täällä on ribali löykää. Noi. Terminaatorin lailla nousen tuhkasta ja... Ammun kaikki, jotka eteeni sattuu. Joiko ensimmäisen. Olimme ihan parhaita kaverita armeijasta asti. Kuinka voit kohdella minua näitä turpaa? Ota jäde. Jäätelöö ja... Vittu se on niukka. Kuka on tänne lupa syödä jäätelöä? Gimli! On se kuvitin... Minkä vitun Mordorin ove sä avas siellä? Pakastin. Hyvä meteli. Siten mä tehdään parhaita. Tehän nyt täriset siihen. Tossa kuuluu se justkin se jäätelön hakeminen sieltä. Joo, ei se ollut muut. Ei mitään. Enjoy your ice cream. Kova baby tulee syömään jäätelöä. No. Niin. Markku on heikkoa poikaa siinä vaiheessa. Ja onko sä tulet meille syömään jäätelöä? Vai mitä vittua sä nyt selität? Mut mä oikeesti mä olisin valmiiksi niinku vaikka maksaa siitä, että mä saisin syödä yhden jäätelöviipaleen sun persvausta. Joo. Mun mielestä ois aika homo ehkä. Joku sulla on kumminkin. No. Sullakaan ei oo mikään niinku semmonen silkkinen perä, vaan semmonen vähän niinku sisään kasvanneita karvahää. Hyi vittu. No
Onneksi minulla on kuulevia. Vittu hyvä, kun se puskee sitä vitun ladon ovea kissiä. Mulla on vaan niin hyvä mikki, että se kuulostaa siltä. Mitä? Kissaohjelma. Täältä tulee kissaohjelma. No miksi te hyvät miehet kuolette tänne? Täällä ei niinku kukaan niinku tiiminä tee mitään. Tää on vaan tästä vitun sooloilua. Tää ei pysy nyt ittekään minkään vaan. Ei, hyvin yllättävä. Joku tietty lippu pitäis käydä hakemassa, niin niinku... Yhteistyöhalukkaita, kyllä, ei. Täällä viisi, okei, okay, yhtä. Tuolla oli ukkeli. Ai vittu, se oli oma. Ei perkele. Mikä helvetti sun ongelma? Vittu! Ei näillä saatanan pyssyköillä osu mihinkään. Mitenköhän mulla, kuinka huonosti mulla menee? No joo, niin hei. We have lost objective Charlie. Vielä viis, toiko se perse reijällä, vielä viis. We have lost objective Edward. Miks sä oot eriks tommonen persreikä? Sitä sopii kyllä kysyä. Niinku, pysähdyttekö te koskaan niinku perheen kanssa niinku miettiin tätä asiaa? No niin, jälleen. Pari kertaa kyllä mietit. Nyt nostetaan tää vitun kissa taas tänne pöydälle. Miau. Ja nyt ennen kuin puhutaan asioista. Kerrohan nyt. Minkä takia olet tuollainen kusimutteri? No mutta äiti. Voi nyt pilluiltaa. Mitä pilluiltaa? Onko semmonen päivä tänään vai? No, mä kerron sun ja mä näillä, että sä täällä vaan puhut kaikkea niinku... Juu. We have lost objective butter. Oh, se on oma sniperi, huh. Miks toi oma ampu mut? Miks? Sorry, I'm so sorry that I killed you. Mitä helvettiä? Täällä pelaa vitun vammana. Me päästämme vittu spoonaan sen perkele. Äijät on tuo, ampukaa. Come on, and I'm sucking dick. Tuo, että mä ois nähnyt tätä äijää kunnolla. Sorry! Are you friend or foe? You little dirty whore. Hoe. Kiitikin-ohjelma. Mä pelaan vielä tän videopeliä, sit mun on pakko pitää taukoa, tää trempi mun pään riakalista, että on paska. Mene nyt helvettiin se haulikkos kanssa, hyvä mies. Nyt mä kuolin, eiks No niin, ylläri. Ai vittu, si on nakkihodari. Vitu hieno toi pikkukuva. Mitä helvettiä? Sen nakki sämpylää vähän ketsuppia. Menkää selle mukut. Pitäks meille vaan ampua sut? Noni, ylläri. Mirkki taas.
Ei vittu. Mitä täällä on hyvät ihmiset taas tapahtuu? Oi vittu, se oli oma. Sori. Siis kauhean härdellinen ottaa sanotaan tänne aikaisen, eikä täällä vihollisen vihollista. Miten vitulla sä näet sieltä jostain savujen läpi? Mistä se sampu? Tosta vai? Takaa panoksia vitu homo. Se on meno nyt. Tää ois kyllä niinku meikäläinen sotatilanteessa. Juoskaa vitun kyrvät. Meillä ei ole mitään mahiksia. Jos ajatte mun ystävän Joikon, niin lupakaa puukottakaa sitä rintaan. Se on semmonen vitun persreikä. Noni. Kyllä se jumalauta vaatii headshotti. Anyone here? Maybe? Kira. We have taken objective apples. Kissa pentuja. Helvetti soiko. Ei vittu! Kauhea saatana. Paniik. Panigue. Tonni 3000. Perkeles. Why you kill me? No niin pojat. Tässä on pikku ylläri tuohon. No niin, ylläri, et se just kato peruuttaa sieltä, et se oikein näkee mut jo. Okei, no joku. Ja tulossa se munitio. No mihin vittuun mä nyt sytyin palaamaan? Miksi? Miksi näin käy? Erikki on kuin kyrpä. Ei vittu, mä olisin melkein ottanut ranatin, noni. Äbyls lähtee. Are you on a square? Are you on the level? Totta.
katsomaan kissavideota. Tai siis kissaohjelma, mikä sieltä nyt tulee. Tää spörjys loppuu ihan just, niin sit mä tuun katsomaan loppupäiväksi Kidi-elokuvia. Miu. Rani räpitti. Tapaaks mä oikeesti jonkun? Enkä. Joku tappoi mut ainakin. Pagau. Päkä. Mihin nää ihmiset joku menee? Mitä helvettiä? Why you running away? Are you fucking idiots? Viis minuuttia jos sitäkään. Joo, ne on perkele, kun mä oon kiusana. No se läks siitä ainakin. Itseasiassa vitu siellä yks kusimaa on. Reload! Ylläri, että tää kuva. Joo, oh, tää loppuu paskapeli taas, perkele.